Hyvää päivää. Hyvää iltaa. Näkemiin. Nähdään pian. Nähdään myöhemmin. Kyllä. Joo. Ei. Hei, anteeksi. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos avustanne. Eipä kestä. Selvä. Ok. Mikä on tämän hinta? Paljonko tämä maksaa? Anteeksi. Sori. En ymmärrä. Ymmärsin. En tiedä. Kielletty. Missä WC on? Missä vessa on? Hyvää uutta vuotta. Hyvää syntymäpäivää. Hyviä juhlapyhiä. Onneksi olkoon. Onnea. Onnittelut.